Tässä esittelen teille Eko-monitoimipainemaalauslaitteen, joka on tehty perinteiseen puutarharuiskun runkoon, jossa on 8 litran säiliö. Letku on silikoonia, jonka sisähalkaisija on 8 milliä. Se ei koskaan jää kaksin kerroin. Säiliöön pumpattu paine pitää letkun aina auki. Tämä mahdollistaa jäykemmänkin maalin letkussa liikkumisen. Tämän jälkeen siirrytään varsinaiseen maalaamiseen. Pensselin voi annostella juuri sopivan määrän maalia. Maali ei koskaan pääse valumaan, kuten pensselillä maalia maalipurkista otettaessa. Maali tulee aina pensselin keskelle. Sitten kun päästään niin pitkälle, että maali on levitetty maalattavaan pintaan, ja jos kuitenkin maalipintaan on jäänyt joitakin kohtia, jotka pitää paikka maalata, kuten joku nurkka tai kulma, otetaan pienempi pensseli, johon maalia otetaan käytössä olevasta pensselistä juuri sen verran, kun paikattavaan kohtaan tarvitaan. Tämän vuoksi Eko-painemaalauslaite helpottaa ja keventää maalaustyötä. Sinun ei tarvitse kumartua ottamaan uutta maalia purkista, kuten tänä päivänä tehdään.